Erittäin hyvää perjantaita, hyvät katsojat, ja tervetuloa sateiselle Barcelonan Formula 1 radalle. Tämän toisen testin viimeinen testipäivä on ajettu, ja tässä vieressä oleva Valtteri Bottas sai oman urakkansa päätöksiä jo lounastaiko mennessä. Valtteri, aikaa ei tänään ajettu, mutta ilmeisesti ei varsinaisesti ollut tarkoituskaan. No, kyllä meillä oli niin kuin plääni tälle päivälle, että toi aamupäivä pari tuntia, niin pelkästään varikkopysähdysharjoituksia sekä mulle että tiimille, ja sen jälkeen jos muutama veto ollut tarkoitus sen jälkeen vetää, mutta ne jäi nyt pois siitä kelin takia. Et oli just semmonen keli, että niinku sliksit oli vähän liian liukkaat ja sitten taas välikelin renkaat suli alle, että ei oikein pystynyt mitään koittaa. Mut sai vähän paljon varikkopysähdyksiä ja niistä sai vähän kokemusta. Niin. Mennään heti kärkeen katsomaan kooste tästä tämän testin viimeisestä ajopäivästä. Aamulla siis kellotettiin päivän kärkiajat. Lewis Hamilton päätti testiurakkansa nopeammalla ajalla, mutta se oli kaukana viikon kovimmista noteerauksista. Jenson Button oli McLarenillaan kakkonen ja kaikkiaan tyytyväinen testiviikon antiin. Viimeisen oikeastaan järkevän ajan ajoi Toro Rosson Jean-Éric Vernet ja se riitti kolmospaikkaan. Loppuporukka jäikin sitten jo sekuntikaupalla. Päivän vaisua antia kuvastaa hyvin se, että Red Bullin Mark Webber oli vasta kahdeksas. Yeah, it was cold. I can't remember quite having a full day this cold. Normally in the morning it's pretty fresh, but it was a very, very cold day of testing. But actually reasonably consistent. The conditions were pretty stable, although probably not very representative at all what you'd ever have at a Grand Prix weekend. Maybe at Nürburgring on a Saturday morning, let's say. But in general, it was, unusual conditions in terms of temperature, but I was so happy with what we got done today. We got a lot of good stuff done. Mechanics are incredible. Just lots of good stuff. Team's on fire, but I mean the boys today did a very, very, very good job. It's the best I've seen them work for a long time. So it was a very, very good day for us. Williams siis testasi koko päivän varikkostoppeja ja molemmat kuskit jäivät ilman aikaa. Mutta hyvillä mielin sai tiimi poistua odottelemaan viimeistä 4 päivän testirutistusta. Kuten todettu ja kuten kuvasta näkee, niin keli tosiaan sotki testaamista. Barcelonassa punaisia lippuja nähtiin tänään enemmän kuin koko aiemmassa testissä yhteensä. Mutta Valtteri, oliko tuosta hyötyä, että pääsitte kuitenkin sadekelirenkaita täällä testaamaan? No, kyllä siinä pientä fiilistä sai, mutta sitten se kuivi taas tosi nopeasti. Että niin kuin, toivottavasti saisi ennen lisää kauden alkuun. No, ehkä parempi, että olisi kuivaa, mutta ei siitä haittaa. Että olisi päässyt kunnon sateella, mutta ehkä sitten iltapäivällä Maldonado saa vielä vähän lisää niistä kokemusta, että katsotaan. Yksi asia, mikä tietysti on muuten puhuttanut, on nuo renkaat ja niiden kuluminen. Täällä on ollut aika viileitä muutenkin, mutta kuinka paljon sä arvelet, että homma helpottuu tuon kuluman osalta, kun mennään vähän lämpimämpiin olosuhteisiin? No, toivotaan, että helpottuu. Vaikea sanoa. Kyllä se viime vuonna ainakin vissiin vähän helpottui näistä talvitesteistä. Saadaan vähän enemmän lämpöä niihin kyllähän ne tosi paljon kuluu ja on aika iso steppi niin kuin viime vuodesta kulumisen kannalta. Yksi mielenkiintoinen seurattava tällä kaudella on Mercedes-talli, joka ainakin näiden ensimmäisten testien perusteella on ottanut pienen askeleen eteenpäin kohti kärkeä. Me tapasimme Valtterillekin tutun miehen nimeltä Mercedekselle urheilujohtajaksi tai moottorurheilujohtajaksi siirtyneen Toto Wolffin. Mercedes GP:llä puhaltavat raikkaat tuulet, kun itävaltalainen Toto Wolff siirtyi Norbert Haugin paikalle moottoriurheilujohtajaksi. Työsarkaa on paljon, paikattavana on edellisvuosien epäonnistumisia. Wolff on nyt kuukauden ajanut itseään sisään organisaation, joten missä tällä hetkellä mennään? By the good analysis, I know the names of the guys. And I know where their offices are, but after months I'm just watching and listening and very interesting to try to figure out the organization, but you can't draw any conclusion at that stage. Wolffin kiinnityksen yhteydessä huhuttiin, että Ross Brawn saisi lähteä tallista, mutta mikä on todellinen tilanne? Ross is here and he's running the team and you know me by now, I'm not making any knee-jerking decisions. I think it's about having a team and building an organization and maybe that organization is already in place, maybe it needs a little add here and there, but Ross is the guy who's running the racing in here. Teknisen puolen kuuma nimi on McLarenin tekninen johtaja Paddy Lowe, eikä Wolff kiistä, etteikö myös Mersu olisi kiinnostuneiden joukossa.
You know, Pedillo is one of the good guys, and I think that every team would be keen to get Pedillo on board, and obviously that is something we could be looking at as well. You know, I guess that everybody has the pressure, but for us it's even more special. We have a big star on here, and we go racing to win, and this is what the top guys expect from us. So the pressure is on, and it's normal, and I think there is no room for failure. And of course, next year is going to be very exciting with new engines and a new format, but it still doesn't mean that we can, you know, just hang loose this year. I think it's important to be successful successful early on. Kuljettajakaksikosta ei homma ainakaan jää kiinni. Lewis Hamiltonin pestaaminen Nico Naisapariksi oli kallis, mutta tärkeä liike. I mean, he's a world champion. He's somebody who is going to make it very transparent what the car is capable of and not. And the combination of Lewis and Nico is obviously very exciting. It's probably the strongest lineup in the battle. Toto Wolff varmasti uudistaa Mercedestä omalla tekemisellään jonkin verran, mutta Valtteri, mikä on suunnitelma? Jatkaako hän sun taustalla jatkossa ihan niin kuin ennenkin oikein? Tuosta kun häneltä asiaa kysyin, ei oikein meinannut asiassa saada selvää. No kyllä, mun käsityksen mukaan ei silleen mikään muutu, että Mika, Didi ja Toto, niin kuin tähänkin asti, niin eiköhän ne ole vielä mun takana. Että. Tähän loppuun sitten vielä vedä nyt yhteen, kaksi testiä ajettu sun osalta. Missä tällä hetkellä mennään, missä sä näet, että sun talli on? Vaikea sanoa. Sen mä oon huomannut, että kyllä ne Red Bull ja McLaren ja Lotus näyttää tosi vahvoilta, varsinkin pidemmissä vedoissa. Mutta sitten taas semmoiset nopeammat tavallaan aikaajavetotyyppiset, niin niistä ei voi sanoa mitään, koska ei tiedä muiden bensamääristä mitään, millä ne on ainut. Ja meidänkään täyttä potentiaalia ei ollut vielä nähty, että kyllä siinä niinku enemmän on ja koko ajan mennään eteenpäin ton auton kanssa. Siitä mä oon ihan varma, että se tasas tulee olemaan ja toivottavasti ollaan paremmin sijoitutaan kuin viime vuonna, että pääsisi edes pienen stepin tekemään. Et kyllä auto ainakin on parempi, että se on vaan siitä kiinni, kuinka paljon muut on parantanut. Viimeisessä testissä varmaan nähdään sitten jo vähän tarkemmin voimasuhteita. Eli ensi torstaina jatketaan täällä Barcelonassa viimeisen talvitestin merkeissä jokaisesta päivästä kooste kello 22.30. Nyt kiitos seurasta ja moi moi! Formula 1 lähetykset